No, mua jännitti enemmän kuin oma hammaslääkärissä käynti. Mä olin ihan kusessa, että mitä nyt Rikoa tullaan sorkkimaan. Mutta ei, Rikohan näyttää tosta nauttivan noista tilanteesta. Pistetään koira kuosiin. Suuntaan, että tulee kierrot ja liikkuvuus on normaali. Jussi harjoittelee samaan aikaan. Nyt on kyllä niin vieraalla maalla. Tää on kyllä omituisia mestoja. En mä tiennyt, että tämmöisiä ammatteja edes ihmisillä on niinku. Mutta on hieno nähdä, että kuinka hyvissä käsissä voi koira olla. Tai sille toivoisi, että olisi vaan itsekin niin noin hyvissä käsissä. Kyllä, sieltä löytyy vähän ristikkäispuolen jumia oikein edestä ja vasen takana. Että niin se menee monesti koirilla silleen. Onko tämä tällaisella vai pitäisikö meidän tulla vielä uudestaan? Kyllä, mä hoitaisin Rikon viikon kuluttua tai 1,5 viikon sisään uudestaan. Mutta sen enempää lepoa Riko ei nyt vaadi.